Olipa kerran viherlaakso Turun maantien varrella, 15 kilometriä Helsingistä. Pyöräilin sinne Dunkerin kadulta 50-luvulla Turun tietä Pitäjänmäellä Piströnbergin tehtaan ohitse ja Leppävaaran sivuitse. Viherlaakso oli maaseutua Espoota. Laakso oli peltoa, jonka reunaa ennen oikaisua kiersi maantie, haarautuen kaupan kohdalla Lippajärven toiselle puolelle. Poljin vasenta haaraa laakson reunaa, nykyistä Törmäniityn tietä, tuttujen puutalojen välistä, kunnes tulin isän huvilatontille, nykyään numero 11. Isoisä Robert oli rakennuttanut komean huvilan tontin oikealle reunalle ja pienemmän talon vasemmalle lähemmäksi tietä. Tonttia reunusti tien ojaa pitkin kuusi aita. Rinnettä ylös oli kivetty kolme tien suuntaista pengertä eli terassia. Ensimmäinen pohjusti kulkutietä alatalolle, toinen penger muodosti isolle huvilalle pihaa ja kolmas reunusti pihaa takametsästä. Penkereet rajasivat tieltä lähtien ensin pellon tapaista, sitten nurmikkoa ja hiekkaisella pihalla kasvoi suuria kuusia. Tontin kulmassa oli portti tielle. Kiinnitämme huomion portin pylvään päässä olevaan pieneen valurautaiseen pylvääseen. Portista alkavan tien suuntaisen kuusiaidan vieressä oli talon syvä kaivo. Vesi kannettiin ämpärillä penkereen reunaa alataloon ja huvilaan mäkeä ylös. Näissä kuvissa näkyy toinen korkea terassi, jonka reunaa Robert suunnitteli ketjuaitaa. Katsomme tontin vasemmalta kulmalta rinnettä ylös. Etumainen kerrostalo on alatalon paikalla. Toinen kerrostalo osuu suunnilleen kolmannen penkereen päälle. Siinä olikin kallio reuna. Kolmenkymmentäluvun alussa äitini oleili huvilalla. Sitten talossa asui vuokralaisia ja äiti siirretti tien varrella olleen kioskin ylös takametsään.
ja kioskin eteen tanssilavan, joka oli rakennettu 1938 10-vuotishääpäiviä varten. Sodan jälkeen tanssilava korvattiin lautaseinäisellä mökillä. Tällä paikalla on nyt kerrostalojen oleskelu piha leikkitelineineen ja grillipaikkoineen. Siellä näin lumesta törröttävän muistomerkin, portin pylvään, jonka päässä oli Robertin valurautainen joonialaistyyppinen pieni pylväs. Näitä terassiaitaan ketjua kannattamaan tarkoitettuja pieniä pylväitä oli kokonainen pino huvilan kellarissa vielä silloin, kun koko roska myytiin. 70-luvulla nämä kaksikerroksiset talot valtasivat tontin ja viherlaakso täyttyi taloista ja ihmisistä. Viherlaaksossa elettiin monta onnellista hetkeä ja ne on ikuistettu äitini albumeissa vuodelta 1934 lähtien. Mielestäin, syömmestäin, talvi jäänsä loi.
äsken kaunis tyttönen, mulle hymys niin. Elämässä ei uus, pikku salaisuus, se hymy huulin silmin suurin aurinkoni on. Tunten rusoisuus, aamun suloisuus, on mulle vainen kaunokainen lahja kohtalon. Saan päivät iltan hymyillen, huolta tunneten. Lemmen taian ihme tunteen vielä kerran koin. Elämässäin uus, pikku salaisuus. Se hymy huulin silmin suurin on mun aurinkoin.